Käyn tällä videolla lävitse maapalloa visualisoivan Earth-palvelun perustoiminnat lävitse. Earth visualisoi pääosin erilaisia säätietoja reaaliaikaisesti, mutta se pystyy näyttämään myös hyvin paljon muita asioita, jotka liittyy maapallon ilmakehän toimintaan, niin on siinä mielessä erittäinkin monipuolinen. Tässä näkyy näitä erilaisia suureita, mitä sieltä löytyy. Keskeiset on kuitenkin nämä sääsuureet ja mennään katsomaan niitä, kuinka niitä katsotaan Earthillä. Earth löytyy osoitteesta earth-nullschool.net. Kun tämä avaa, niin näkymä on ensimmäisenä tämmöinen maapallo. Näkymää pystyy käyttämään oikein sujuvasti myös tableteilla ja tabletin peruskäyttö toiminnolla. Tässä käytän sitä PC:llä ja hiirellä. Eli hiirellä tarttumalla maapalloon sitä voi pyöritellä. Hiiren rullaustoiminnalla pystyy suurentamaan ja pienentämään maapalloa ja hakemaan itsellensä sopivan näkymän. Tässä tarkennan tänne pohjoiseen suuntaan. Ja kun tässä vähän aikaa odottaa, niin tässä oletuksena pääset katsomaan, että millä ilmavirtaukset maapallolla kulkee. Jos napsautat hiirellä, se näyttää jonkun tietyn paikan sijainnin tuommoisena vihreänä ympyränä. Sitä voi tarkentaa. Voin hakea sen paikan tarkemmin tuohon. Ja tässä ruudussa näkyy sitten tuon paikan sijainnit koordinaateilla ilmaistuna. Ja sitten täällä näkyy myös sitten tuolla hetkellä vallitsevan ilmavirtauksen suunta. Tässä oletuksena siellä on kilometriä tunnissa. Suomessa meillä käytetään metriä sekunnissa. Kun klikkaa kilometriä tunnissa, niin tämän suunnan saa näyttämään sitten, tai tuon suuren saa näyttämään sitten niitä metriä sekunnissa. Eli tuo kertoo sitä, että tällä hetkellä tuossa kohteessa ilmavirta käy suunnasta 80 astetta 4,5 metriä sekunnissa. Ja jos vaihdamme johonkin toiseen suuntaan tuonne Pohjanmerelle, niin nähdään sieltä, että siellä on aikamoinen tuuli 20 metriä sekunnissa. Eli tällä tavalla pystyy katsomaan, että minkälaisia tuulen nopeuksia esimerkiksi tässä maapallon pinnalla tällä hetkellä vallitsee. Ja tämä on se lähtökohta, mistä kannattaa lähteä liikkeelle. Tämä on ihan visuaalisesti näyttävä sinänsä ja näkee, että mitenkä ilma maapallolla virtaa ja tuulet käy. Tuulethan pyrkii tasoittamaan näitä erilaisia lämpötilaeroja, mitä maapallolla vallitsee. Mutta ei tässä vielä kaikki. Eli sitten sen jälkeen kannattaa klikata tuolta Earth-painikesta, niin saat vaihtoehtoja, että mitä muita on. Äkkiä näyttäen tämä näyttää vähän epäselvältä, mutta sanotaan peruskäytössä niin kannattaa keskittyä muutamaan asiaan. Eli itse käytän tässä Air-moodissa sitä ja katson aina, että siellä oletuksenakin on tuo korkeus on valittuna, että se on surface eli maapallon pinta. Tässä voi sitten hakea niitä korkeudeltaan erilaisia tasoja, mutta perustasona kannattaa käyttää tässä tätä maapallon pintaa, eli se kuvaa niitä olosuhteita, missä nyt ollaan. Ja sitten tämä, mikä karttataso siellä on päällä, eli nyt siellä on oletuksena tuo tuuli, mutta valitsen tästä seuraavaksi lämpötilan. Täällä on myös muita suureita, mitä kannattaa sitten tutustua. Ja nyt kun valitsen tuon lämpötilan, nähdäänkin sitten, että siellä tulee eri väreillä ilmaistuna maapallon lämpötilat. Ja edelleenkin siellä on myös nuo tuulet sitten näkyvissä. Tuosta saan tuon pois ja tuolla tuli kielivalikko. Ja nyt jos katson, niin
täällä näkyy nyt aika kauniisti nyt tammikuun 4. päivä. Tämä on tilanne, mikä tällä hetkellä pohjoisella pallonpuoliskolla vallitsee, eli meillä on syvä korkeapaine tuolla Siperian päällä. Jos katson tuolta, niin siellä on tällä hetkellä tuossa pisteessä on miinus 50 astetta pakkasta ja Kokkolan seudulla on miinus 12. Ja tämä on todellakin hyvin reaaliaikainen, eli täällä näkyy tämä ajankohta, milloin tämä on päivittynyt, eli täällä on päivämäärä date, päivittyy 3 tunnin välein, eli siellä on 4. päivä 1.2017 ja paikallista aikaa. Ja se, mitä tässä nyt pystyy näkemään, myös sen, että täällä pystyy myös katsomaan tulevaisuuteen. Eli täällä control-painikkeesta täältä löytää painikkeet, jolla pystyy hyppäämään ajassa eteenpäin. Ja se antaa ennusteen tilanteen kehittymisestä. Eli kun hyppään tästä eteenpäin, niin tuonne aina 3 tuntia lisääntyi aika. Tuosta jos hyppää missä on noin 2 nuolta, niin se antaa ajassa menee päiviä eteenpäin. Eli +1 päivä, +2 ja 3 ja 4. Ja jos vielä painaa vielä enemmän, niin se muuttuu mustaksi. Eli niin sen jälkeen mennään ennusteen ulkopuolelle. Tuosta kun palauttaa tuosta Now-painikkeesta, niin tämä palaa sitten tähän alkuasetelmaan. Tuolta HD-painikkeesta voi ottaa vielä tarkemman moodin, jos on tarkemman näkymän tästä, jos vaan koneessa riittää tehot, ja tuosta voi tilanteen pysäyttää. Esimerkiksi jos haluaa tarkastella tilannetta pysäytettynä. Tältähän tämä nyt näyttäisi tällä hetkellä lämpötilan suhteen, että millainen tämä olosuhteet maapallolla tällä hetkellä on kaiken kaikkiaan. Earthia kannattaa pyöritellä, kannattaa tutustua, miltä se näyttää reaaliaikaisena, näyttää eri olosuhteita tuolta ja katsoa eri puolta maapalloa. Tuostakin nähdään, että Australiassa on tällä hetkellä huomattavasti paljon lämpimämpää, 39 astetta kaiken kaikkiaan. Jos haluaisit mennä eteenpäin, niin tuosta käynnistän taas reaaliaikaisen päivityksen, niin saan ilmavirtaukset tuolta päälle ja tuosta hammaspyörästä niin pystyn sitten laittamaan tuon ruudukon pois. Itse käytän tätä hyvin paljon tällaisena jopa ruudun säästäjänä. Se on ihan visuaalisesti näyttävä ja mukava katsella. Ja etenkin näin, kun on tällaiset ääriolosuhteet, niin pakkaskausi, niin tämä on visuaalisestikin näyttävä näillä väreillä. Voi aina katsoa, että mitä jos olisikin jossain vähän lämpimässä paikassa, mikä olisi tilanne Thaimaassa tällä hetkellä 27 astetta lämmintä ja tuuli olisi aika miellyttävä 1 metriä sekunnissa kaiken kaikkiaan. Ja pystyy monia asioita katsomaan. Tässä tulee mieleen, että voisi katsoa vaikka mikä olisi monsuunitilanne tuolla Kaakkois-Aasiassa tällä hetkellä. Sieltähän voi katsoa, että minne ne tuulet siellä puhaltaa kaiken kaikkiaan. Eli nyt ei vielä monsuuniaika ole lainkaan tässä. Tässä tämä. Toivottavasti pääset tällä alkuun.